Tsekille Thomas Berdicille. Ja olipa hieno Berdicin syöttö, mutta sen haki Chardy. Ei antanut sitä viimeistäkään helpolla. Ottelupallo numero 2. Ja se ottelupallo numero 2, se tuo tuloksen. Näin Berdic voittaa kolmannen erän 6-2 lukemin. Kaiken kaikkiaan tunti ja 44 minuuttia. Siinä vielä lopputulos vielä ei tämä nousukas Chardy kyennyt kokenuttaa Berdicia yllättämään, mutta ehkä sitten seuraavalla kerralla. Eli finaalissa kohtaavat Tšekin Thomas Berdic ja Venäjän Mihail Jushny Münchenin ATP-turnaus. Und jetzt natürlich nochmal die Chance hier zu On aivan tavallista olla stressaantunut ja huolestunut. On aivan tavallista, että rakkauselämä voi häiriintyä, kun kyse on erektiohäiriöstä. Voit saada elämään lisää lämpöä ja läheisyyttä. Erektiohäiriö on yleinen vaiva, mutta onneksi sen voi hoitaa. Kysy eri hoitovaihtoehdoista omalta lääkäriltäsi ja lue lisää miesinfo.fi. Ja sitten uutisia. Suomi on voittanut jalkapallon maailmanmestaruuden. Tuollaiset uutiset saavat minut nälkäiseksi. Onneksi grillissäni tirisee perinteistä vilhelmiä, valkosipuli sinihomejuusto vilhelmiä, tomaatti mozzarella vilhelmiä, Wilhelm grillipiiviä. Heikki, mitä se taas haaveilee? Syö nyt. Erilaiset kosteikkoalueet houkuttelevat naaraita pesueen perustamiseen. Voi et. Jäljelle jäävä pakko kerros ravintollisesta kosteikkoa on silti oiva ympäristö ravinnon hankintaan. Tuo luonto on vaan niin lähellä mun sydäntä. Vesi valuu hiljalleen pois ja näin syntyneillä kosteikkoalueilla Deep Insidein Rock With My Band -hitti löytyy nyt Z Plusasta soittoäänenä. Tilaa se lähettämällä BAND tekstiviestinä numeroon 17235. Lähetä siis tekstiviesti BAND numeroon 17235 ja liityt Z Plussaan. Nainen, testaa onko miehelläsi aito miehen suu. Osta hänelle Turkish Pepper Fish kurkkupastilleja. Sillä se selviää. Hyvä. Anna minulle sinun rahat. Katso mitä tapahtuu. Jos minä voitan, minä saada sinun rahat. Jos sinä voitat, sinä saada sinun rahat. Onko tässä ei ole mitään? Onko tässä ei ole mitään? Katso vielä mitä tapahtuu. 1, 2, 3, 4. Missä se on?
Mistä näitä sentti oikein tulee? Saunalahdelta tietenkin. Saunalahden mobiililaajakaistalla surffaat rajattomasti kiinteään kuukausihintaan Elisan kattavassa 3G-verkossa. Ja nettitikku kaupan päälle. Saunalahti.fi. Säästöä joka minuutti. Hei ja tervetuloa Vierumäen urheiluopiston idyllisiin maisemiin. Täällä kenties järjestetään opiskelijoiden vuoden 2009 salibändin ja jääkiekon Suomen mestaruuskilpailut. Minä olen kisaisäntäne Parkkonen. Ja minä kisaisäntäne Laineen. Annetaanpas kisojen pääorganisaattorin Palokan suurmiehen Janne Kainulaisen kertoa, mistä tässä tapahtumassa on oikein kyse. Miten kisat saatiin Vierumäelle ja miksi Vierumäki valittiin paikaksi järjestää tällainen turnaus? No, tehtiin yhteistyötä tuossa viime vuoden puolella jo opiskelijoiden liikuntaliiton kanssa ja he halusivat, että Vierumäelle järjestettäisiin vähän tämmöiset isommat kisat. Mitä henkilökohtaisesti odotat turnaukselta? Odotan tietysti iloista opiskelijatapahtumaa ja tietysti kovia pelejä hurtilla huumorilla höystettynä. No, tässä on aika paljon hommia tehty jo ennen tätä, että ollaan järjestetty yhteistyössä Vierumäen kanssa, varattu tiloja ja hoidettu tuomareita ja tietysti joukkoita kisoihin yleensäkin, että semmoista yleistä kisojen järjestämistä. Että no, uskon, että täällä Vierumäellä tullaan tulevaisuudessa järjestämään isompiakin tapahtumia, että saataisiin useampi laji tänne. Sitten siirrytäänkin tositoimiin Vierumäki Ice-areenalle, jossa ensimmäinen ottelu käytiin Maanpuolustuskorkeakoulun ja Jyväskylän ammattikorkeakoulun välillä. Saimme haaviimme Maanpuolustuskorkeakoulun kapteeni, mutta todellisuudessa emme saaneet selville, onko hän oikeasti kapteeni. Niin, se asia ei meille selviä. Mistä tämä omaperäinen nimi? Onko kenties joukkueessanne pelkkiä vasempia pakkeja? No ei varsinaisesti silleen, niin kyseessä kun on puolustusvoimien joukkue, niin ajateltiin, että Defenders voisi olla joku läheltä liippaava sitten nimi sille joukkueellekin. Ei tänne leikkimään olla lähdetty, että kyllä me pelaamaan tänne tullaan, katsotaan miten pitkälle rahkeet riittää sitten. Miten koulussa, onko syväjohtaminen hallussa, että pystytkö ruoskimaan tämän joukkueen mahtaviin suorituksiin? No, syväjohtamisessa ei varsinaisesti ruoskita ihmisiä, että termit haltuun ja kysytään sitten uudestaan. Kiitos. Defendersin avausottelu meni kuitenkin suoraan vihkoon, sillä he hävisivät 17-0, mutta ei se mitään. Tarkoitushan on vain pitää hauskaa ja kenties heidän johtamisensa vaikuttaakin enemmän syvältä johtamiseen. Sitten olemmekin jo Vierumäki-areenalla, jossa pelattiin salibändin avausottelu Hämeen ammattikorkeakoulun ja Tampereen yliopiston välillä. Kenties saimme haaviimme toisen ison vonkaleen, nimittäin haastattelimme Trackersin SM-liigan joukkueen pelaaja Hätösen Hegi. Kuunnellaanpas mitä Heikki oli mieltä turnauksen tasosta. Onko taso minkälainen verrattuna nää SM-liigaan? No ei tässä hirveästi ole ehtinyt katsoa, että eka peli oli tossa ja ihan hauskaa pelailua oli. Miten oma joukkueenne, minkälaiset tavoitteet ovat turnaukselle? Voittoa tietysti lähdetään aina hakemaan, että tuossa nähtiin kaikki äijät vasta pukukopissa, että ketä tulee pelaan. Että ei hirveästi ole kuvioita ehditty hinkkaa, mutta hyvältä näyttää.
Tomekin corner on paras corner. Paras corner on Tomekin corner. Ja tervetuloa tänne opiskelijoiden SM-kilpailujen asiantuntijakorneriin. Tänään meillä vieraan täällä asiantuntijana on Tomek Valtonen. Terve Tomek. Kiitos. Kiva olla täällä. Eli tänään meillä olisi tarkoituksena keskustella salibändin ja jääkiekon eroja. No joo, sehän on joukkueen laji, se on sama. Jääkiekkohan taitaa olla aika pitkälle enemmän kontaktilaji verrattuna salibändiin. Et sinne on hakeutunutkin vähän pienemmät pelaajat salibändiä ja vikkelemmät, että jääkiekko on mielestäni hyvinkin paljon fyysisempi. Et siinä ne isommat erot tähän alkuun, mutta taas jääkiekkoilla täytyy olla inan verran paksummat ne reilit, että pärjää tuolla nurkissa. Et salibändissä voi vetää aika kukkakepeillä ja pysyy silti mukana. Kyllähän kylmä fakta, että jääkiekossa ei ehkä niin herkkiä käsiä tarvitse. Sen takia myös itse on hakeutunut tuohon jääkiekon pariin, etten maailman herkkäkätisin kaveri ole. Mutta sitten toisaalta, kun katsoo historiaa, kun muutama salibändipelaaja on pelannut munkinkaan juniorina, niin he sitten oli taitavia, mutta sitten niihin tilanteisiin ei välttämättä ihan menty. Et siellä tultiin kananmunat kainalossa, Veke ja Ehinen oli vielä. Et se siinä tulee ero. Et voi olla, että tämä on hyvinkin väärässä, mutta semmoinen kuva on itsellä. Mä oon aina ollut hyökkääjä ja mitä vanhemmaksi on tullut, sitä vähemmän maaleja tullut. Et nuorena olen hyvinkin maalintekijä, mutta sitten tämä rooli on mennyt vähän enemmän tämmöistä niin salibändin vastapainoa, eli niin sanotusti taidoton voimahyökkääjä, mitä salibändissä ei hirveästi ole. Yksi taitaa olla Teddy Salutski, mikä tulee mieleen. Herra Valtosen puheista huolimatta onnistuimme kuitenkin löytämään myös salibändikaukaloista voimahyökkääjän. Mutta kuomassani hän pelasi puolustajana, eli eikö hän silloin ole voimapuolustaja? Mitä mieltä olet väitteessä, että salibändipelaajat ovat pieniä ja ketteriä? No se on höpö hommia, isokki pojat pärjää. Amatöörihomma. Oletko ikinä katsonut itseäsi peiliin ja huomannut yhtäläisyyttä Aleksi Valavuoren kanssa? En, mutta joku on sanonut. Kiitos. Anteeksi. Kyllä, selviä marjoja. Saimme jäähallilla käsiimme Helsingin Metropolian savonlinnalaislähtöisen maalivahdin Nestari Kaksosen. Eikös hän pelannut Jokereiden juniorijoukkueessa? Mistä koulusta tulet? Metropoliasta. Miten päivän ensimmäinen peli meni? Pataa otettiin 7-0, ettei se nyt siihen ihan hirveän hyvin mennyt. Miten loppupäivä lähtee menemään tästä eteenpäin? Tuossa on tunnin tauko, sitten on vielä yksi peli ja sitten lähdetään kotiin. Kenties hänen veljensä nimi on Pastori. Mutta ovatko Nestori ja Pastori kenties kaksosia? Kyllä niin se menee. Turnauksen sympaattisin, taitavin, maagisin, eli kiinnostavin pelaaja löytyi Vaasan yliopiston joukkueesta. Hänen nimensä on Mörkö! Mikä on nimi? Matti Heikkilä. Vaasan Mighty Digs, eli Vaasan yliopisto. Miten on turnaus joukkueelle mennyt? No, olisi se huonomminkin voinut lähteä. 1 voitto ja 2 tappioa. Mites tästä eteenpäin, miten pelit jatkuvat? Onko tänään vielä pelejä? Ei, tää oli päivän viimeinen, että tästä pari kaljaa mennään ottaa ja katsellaan huomenna. Turnauksen aikana Mörkö esitti loistavia otteita sekä hyökkäys- että puolustuspäässä. Hänen joukkuetoverinsa toivat ennen kaikkea esille, että Mörkö on suuressa määrin joukkuepelaaja. Katsotte hänen sulavaa liikettään, niin aivan niin kuin ennen näkemätöntä tällä planeetalla. Ehdottomasti siksi me haluttiin hänet meidän joukkueeseen. Mörkö rauhoittaa peliä ja tuo sen oman niin kuin särmän tähän peliin sekä täällä kaukalossa että pelin ulkopuolella. Ja se on erittäin tärkeää. Hallitsevan mestarijoukkueen Vierumäki Steelersin kapteeni Jesse Welling kaivettiin suoraan naftaliinista tämän vuoden turnausta varten. Kuunnellaanpas kapteenin mietteitä turnauksen avauspäivänä. No niin, Jesse Welling ja tässä ensimmäistä peliä odotellaan. Fiilikset on erittäin hyvät. Mestaruutta lähdetään puolustamaan ja
tavoite on ehdottomasti pitää poika kotona. Ensimmäinen kilpailupäivä sisälsi vauhdikkaita ja vaarallisia tilanteita. Hurtilla huumorilla höystettynä. Sitä saa mitä tilaa, niin juuri. Ja seuraavaksi alkulohkotilanteet ensimmäisen pelipäivän päättyessä. Onpas siinä mukavan iso fontti. Nyt on aika mennä auringonlaskun myötä mainoksien seuraan. Niin juuri. Eli kaikki te sohvaperunat ja penkkiurheilijat, nyt on hyvä hetki käydä siellä jääkaapilla. Kenties palaamme hetken päästä asiaan. Niinpä niin! Vain Sirkkalehti-merkki varmistaa kotimaisuuden, korkean laadun ja turvallisuuden. Suosi suomalaista. Etkö saa tarpeeksi kuituja? Kokeile Kellogg Soulbrania. Rapeat ja hyvänmakuiset täysjyvähiutaleet auttavat vatsaa toimimaan paremmin. Ja 8 kuluttajaa 10 on sitä mieltä, että Kellogg Soulbranilla vatsa toimii paremmin. No tämmösen henkilöosoite pitäisi löytää ku Leppäsen Siru tai Sirpa. Just. Eniromaista. Eniro 0100. Kansainväliset hevisankarimme täällä taas. Stratovarius. cdon.com. Niin paljon, niin vähällä. Gentlemen, start your engine! Take 30,000 horsepower. More than 100,000 screaming fans. Mix it up at 300 kilometers per hour, and you've got the recipe for NASCAR. We'll show you why so many millions of fans around the globe consider NASCAR the ultimate motorsport. Fitnesstukku.fi. Maailmasi. Tervetuloa takaisin opiskelijaurheilun pariin. Toinen kilpailupäivä oli ensimmäisen tapaan erittäin vauhdikas ja tapahtuman rikas. Tomekin corner on paras corner. Paras corner on Tomekin corner. Mitä olet mieltä turnauksen tasosta? No, taso on ihan huikea. Väittäisin, että Jokereihin mahtuisi esimerkiksi Vierumäki Steelersistä noin 2 kenttää. Ihan viime vuoden joukkueeseen ihan mennen tullut. Miten playoff-pelit eroavat runkosarjan peleistä? No kyllähän se menee niin, että runkosarjassa on sankareita hyvinkin paljon, mutta sitten ne rupeaa jotenkin tippua tuossa playoffeissa. Tietyt pelaajat. Ne on kunnon miesten pelejä ja siellä väännetään tosissaan. Saa nähdä nyt, että miten täällä käy. Kyllä nyt kun mä oon skautannut erittäin tarkasti joka joukkueen, niin kyllä Vierumäki Steelers on selvästikin pelikirjaltaan, mistä kaikki puhuu ja mitä pidetään erittäin tärkeänä, niin erittäin kypsää
pelikirjallista jääkiekkoa pelaa. Miten omat pelihalut tässä vaiheessa kautta, olisitko halunnut lähinnä pelaamaan tähän turnaukseen? No, kyllä me neuvotteluja käytiin, mutta ei löytynyt sopivaa roolia. Mä olisin halunnut maalintekijän rooli, mutta mä en saanut sitä tässäkään joukkueessa. Sitten mä päätin nostaa kädet pystyyn, kun NS-lomalla ollaan ja annettiin parempien pelaajien jäädä pelaa. Sitten takaisin jäälle. Vierumäki Ice Areenan Uumenista löytyy todellinen opiskelijaurheilun legenda. Kyseessä on Oulun yliopiston joukkueen pelaaja numero 15, Jari Niemi. Joka on myös joukkueensa kapteeni. Kyllä on. Kuinka monet kisat tässä nyt on ollut jo? No ensimmäiset oli vuonna 1993 Jyväskylässä. Taso on noussut, että täällä on 2 kakkosdivisioonan joukkuetta pelaamassa. Silloin oli 1 nelosdivisioonan joukkue, eli me kaiken kaikkiaan 399 ottelua on ennen tulevaa ottelua. Mites tilastot? Onko paljon byyre heilunut? Silloin tällöin aina. Mites noi jäähyistunnot? Onko paljon minuutteja kertynyt? Ei tule. Eli oot herrasmies pelaaja, kiireestä kantapäähän. Totta kai. Mites teidän joukkuehenki näissä kisoissa? On hyvä fiilis? Totta kai, eihän me muuten täällä ollaskaan, jos ei tämä olisi kiva. Hyvä, kiitoksia erittäin paljon. Kiitos. Salibändipelit jatkuivat Vierumäki Areenalla. Sieltä löytyy Maanpuolustuskorkeakoulun salibändijoukkueen itsevarma valmentaja. Miten, kun olette Maanpuolustuskorkeakoulusta, niin oletteko strategisesti muita edellä? En tiedä strategisesti, mutta taktiikalta ainakin. Huomattaisi äskenkin tuossa. Pystytäänkö syväjohtamista soveltamaan salibändissä? Hoitakaa ensin teistä kuntoon ja tuu kysymään sitten uudestaan. Miten tästä eteenpäin pelittely jatkuvat? Urheiluhallilla puolivälierät. Ja finaali tavoitteena? Totta kai. Me SM-tason veskin se pelastuksen kentällä. Meillä on varaa. Onko teillä joukkueen kapteeni? Ei valitettavasti. Itsevarma Maanpuolustuskorkeakoulun salibändijoukkue lähti kovin odotuksin puolivälierä-otteluun Vierumäen joukkuetta vastaan. Kyseinen ottelu oli kenties yksi kiihkeimmistä ottelusta koko turnauksessa. Kyllä, olipa se hyvä ottelu. Maanpuolustuskorkeakoulun salibändijoukkueen liiallinen itseluottamus kolahti kenties omaan nilkkaan, sillä he lähtivät turnauksesta häviön myötä lauluun! Puolivälierän ottelun voittanut SBS Ede sai kuitenkin välieräottelussa pahasti käkättimeen Hämeen ammattikorkeakoulun ja lähtivät täten villään turnauksesta. Hämeen ammattikorkeakoulun lisäksi tiensä finaalin raivasi Lahden ammattikorkeakoulu. Tarkoitatko nyt niitä rautaneniä? No niitäpähän niitä. Todellisia kovia klyvareita. Vierumäki Ice Areenalla pelattiin niin ikään playoff-otteluita. Lajina oli jääkiekko. Tiukkojen kamppailujen päätteeksi tiensä finaalin selvittivät Jyväskylän yliopiston joukkue ja Vierumäen oma Steelers. Salibändin finaali alkoi Hämeen ammattikorkeakoulun joukkueen Visamäen Vonkauksen ankaralla painostuksella. Hämäläiset eivät olleetkaan tällä kertaa hitaita, vaan siirtyvät ottelussa nopeasti johtoon. Olipa siinä hieno maali.
Kyllä, totta turiset. Tässä Hege Hätisen tyylinäytä, miten tehdään maali. Kyllä kelpaa katsoa. Niin kelpaa. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Olipa siinä varsinainen tiikerin loi. Pidä. Ottelu päättyi lopulta Hämeen ammattikorkeakoulun voittoon lukemin 7-0. Oi, oi, oi! Ottelu pelattiin kuitenkin hyvässä hengessä loppuun asti, eivätkä Lahden ammattikorkeakoulun joukkueen pelaajat vetäneet missään vaiheessa hernettä rautan nenäänsä. Minkä takia Hamp oli tänä vuonna paras? Parhaat pelaajat. Ja hyvä tämmönen henki ja niin no, meillä oli aika kova joukkue. Saatiin katsottua. Jos kiteyttäisit joukkueen yhteen lauseeseen, mikä se olisi? No mä sanoin, että halu, asenne, usko. Kiitoksia ja onnea. Kiitos. Jääkiekon finaalissa tunnelma oli alusta alkaen käsin kosketeltavissa. Vierumäki Ice Areena oli täyteen pakattu ja jonoa riitti hallin ulkopuolella Kaskelaan asti. Nämä kaksi joukkuetta kohtasivat jo alkusarjassa, jolloin voiton vei Vierumäki Steelers. Nyt oli siis Jyväskylällä revanssin paikka. Jyväskylän joukkue aloitti finaalin Hurrikaanin lailla ja karkasikin nopeasti 2-0 johtoon. Oi, oi, oi! Vierumäen kavennusmaali tehtiin suoraan röyhimällä maalin edestä. Kanadalaisen oppikirjan tyyli. Oi, oi, oi! Olipa siinä hieno torilta. Vierumäen joukkue tuli toiseen erään ryminällä ja pyrki horjuttamaan Jyväskylän pelaajia Tomekin tapaan. Olipa siinä varsinainen tiikerin loikka. Vierumäki Steelers hallitsi toista erää, mutta varsinaiset maalintekopaikat jäivät kuitenkin vähin. Vierumäki joutui jatkamaan taisteluaan alivoimalla, mutta lopulta Jyväskylän taitokiekko vei voiton ja he siirtyivät ansaitusti 4-2 johtoon. Lopulliset numerot olivat Jyväskylä 5 ja Vierumäki 2. Ottelun jälkeen reporterimme Ilkka Savelainen huomasi, että mestarijoukkueen pukukopissa oli naftisti tilaa. Äsken juuri päättyi opiskelijoiden SM-kilpailujen lätkän finaali. Miltä nyt tuntuu näin klisee heti alkuun? Ihan jees. Mukavia tapahtumia tämmöiset. Pääsee vähän pörräilemään ja kuluttaa ylimääräisiä kiloja, mitä tässä on aina vuoden aikana kertynyt. Turnaus taisi alkaa tappiolla. Miten joukkue kasvoi turnauksen aikana? No tossa meillä on yksi tämmönen iso juttu, mikä meidän joukkueessa on ollut varsinkin tässä meidän puoliammattilaisten joukossa, että tää ristikon teko. Et se on oikeastaan hitsannut varmaan aika isolla tavalla. Ollaan yritetty löytää niitä yhteisiä sanoja sieltä, jota kautta sitten on saatu tätä nippua aika tiiviiksi. Jos kuvailisit tätä joukkuetta, mikä tässä kopissa nyt on yhdellä lauseella, niin mikä se olisi? Ammattilaisia kyllä. Lauseella? Ovat ammattilaisia. Hyvä, kiitos ja paljon onnea. Ei mitään, kiitoksia. Heipä hei, täällä taas kisaisäntänen Parkkonen ja Laine. Pelit on nyt pelattu ja kisat ovat niin sanotusti paketissa. Olipas tämä mukava tapahtuma tämä. Niin oli. Kenties näemme vielä. Niin, samoissa merkeissä.
Mutta siihen asti näkemiin. Kappas, mikä se siellä köröttelee? Onko tuo kenties jääkone? Mutta eihän tuolla ole edes jäätä, eli se on silloin niin sanottu pelialusta kone. Onko sellaisiakin olemassa? Tomekin corner on paras corner. Paras corner on Tomekin corner. Oh yeah. Tomekin corner. En tiedä tota voi laittaa. Mä räkätin sen tuolla loppuun. Vain Sirkkalehti-merkki varmistaa kotimaisuuden, korkean laadun ja turvallisuuden. Suosi suomalaista. Tikkurilan uudella painesiveltimellä maalaa talosi helpommin ja nopeammin kuin koskaan. Iceman. Reindeer Jerky. Taste it. Vauhtia ammatinvalintaan metsäopetus.fi. Tervetuloa seuraamaan ratamoottoripyöräilyn MM-sarjan kauden 3. osakilpailua Heresistä.
Ja 125 kuutioisten startti on ensimmäisenä vuorossa ja tässä mennään jo sitten saman tien lähtöruudukkoa läpi. Siellä paalulla espanjalaiskuljettaja Julian Simon, sitten toisessa ruudussa Bradley Smith, MM-sarjan johtava Andrea Annone lähtöruudussa 3 ja nyt ollaan sitten jo 4. lähtöruudussa, jossa sitten espanjalais KTM-kuljettaja Marc Marquez elämänsä parhaassa aikaa ajo tuloksen jälkeen, siis eturivi viimeisellä paikalla. Ja näin sitten päästään kakkosriviin, eli lähtöruudukkoon 5. Espanjalainen Sergio Cadea, ikää 24 vuotta ja Cadealta löytyy viime kaudelta osakilpailun voitto Katarin osakilpailusta, mutta sen jälkeen ei kauhean hyvää menestystä ole tullut. Ja sitten suomalaistiimi Ajo Intervetten tiimin Dominic Egerter lähtöruudussa 6. Hän sivuaa omaa parasta aikaa jo suoritustaan. Hän oli se nopeampi kuljettaja tiimistä eilisissä aika-ajoissa. Tämä oli iloinen yllätys tietysti tiiminkin kannalta. Domi on päässyt hyvään vauhtiin. Sitten lähtöruudukkoon 7. Nuori 16-vuotias Scott Redding Englannista. Aprilia on pyöränä hänellä ja hän ajoi myös uransa yhden parhaimmista aika-ajoista, ollen siis 7. Ja näin hypättiin sitten vähän eteenpäin, eli lähtöruudukkoon 9 ja Ajo Intervetten tiimin Sandro Cortese kaatui eilen aika-ajossa, mutta pääsi sitten ajamaan vielä viimeisen 10-minuuttisen ja ajamaan suht hyvän ajan ja pääsi siis 3. riviin ja lähtöruudukkoon 9. Siellä itse tiimipäällikkö Aki Ajokin siinä taustalla. Ja siellä talliin 2 kuljettajaa erotti vain 1 kymmenys, joten hyvin tasaista kuitenkin oli aika-ajoissa. Ja tässä sitten edellisessä ruudussa brittikuljettaja Danny Webb, hänen ylitseen äsken sitten hypättiin tässä esittelyssä. Webb on tehnyt myöskin hyvää työtä ja Webb on pikkuhiljaa lukeutumassa tähän kärkikuljettajien kaartiin. Webb pystyy hyvänä päivänä todella siis taistelemaan näistä palkintopallisijoista. Sitten lähtöruudukkoon 10. Espanjalais nuorukainen Paul Espargaro. Paul Espargaro yritti kyllä 110% eilen aika-ajossa, mutta se meni ehkä hieman yliyrittämisen puolelle ja sitten sitä aivan hänen taidolleen olevaa aikaa ei sitten syntynyt, eli sijoitus siis 10. Mutta odotukset ovat tietysti kovat näiltä espanjalaiskuljettajilta. Siinä siis derbikuljettajat vierekkäin Espargaro ja sitten 11 ruudusta Joan Olive. Myöskin Olive lukeutuu kyllä niihin kuskeihin, jotka voivat nyt kaiken sattuessa kohdalleen taistella jopa kilpailun voitosta. Sitten lähtöruudukkoon 12. Viime kaudella hän lähti myös ruudusta 12, eli Simone Corsi, ja voitti osakilpailun täällä Espanjan Jeresissä, mihin riittää tänään paukut Simone Corsilla, niin se nähdään aivan tuota pikaa. Kolmastoista ruutu, sieltä löytyy sveitsiläiskuljettaja Randy Krümenacher, 19-vuotias kuljettaja. Ei ehkä ihan ole nyt ollut parhaimmillansa kauden alkuvaiheessa, mutta odotetaan. Hänkin on näitä lupaavia kuljettajia ehdottomasti. Näin sitten turva-auto lähtee kiertämään rataa ja 5 minuuttia on siis aikaa starttiin. Tänä viikonloppuna ollaan sitten päästy hyvissä olosuhteissa ajamaan kaikki harjoitukset ja aika-ajot läpitte. Keli on ollut vähän piinana MotoGP:lle 2 viime osakilpailussa. Ja näin sitten mennään lähtöruudukossa eteenpäin, siis lähtöruudukkoon 14. Saksalainen Stefan Bradl ei onnistunut ehkä ihan sillä tavalla, mitä itse odotin Stefanilta eilisestä aika-ajosta. Mutta monta kertaa ollaan nähty kyllä, kun Stefan Bradl sieltä tavaempaakin nousee kärkitaisteluun mukaan. Ja sitten lisää espanjalaisväriä Efren Vázquez lähtöruudussa 15. Hän jäi kärjelle 1,9 sekuntia. Ja yhteensä näitä kuljettajia on 35 kappaletta tänään radalla. Siellä on myöskin 5 villinkortin kuljettajaa
kaikki espanjalaisia tänään. Ja sitten lähtöruudukkoon 16 STV Rabat lähettää sinne terveisiä yhdessä varjotyttönsä kanssa. Madrid 2016. Onko siellä sitten niin ehdokas kilpailu sitten käynnissä jo kaupunkien kesken? Aika ajoissa siellä sitten markkinointiakin jo hoidetaan. Tässä sitten puolestaan eturiviä. Tässä numerolla 29 Andrea Annone. Bradley Smith numerolla 38 kakkosruudussa ja paalupaikkamies hänen tiimikaverinsa Julian Simon numerolla 60. Eli Aprilia rintamaa 3 kärki ja 4. sitten Marc Marquez KTM. Piikkiluokassa ajetaan 23 kierrosta ja se on kilpailumatkana 101 kilometriä. Siinä aikaisemmat ennätykset. Lukas Pesekillä rataennätys ja Simone Korsilla viime vuoden voitto. Kuljettajat ovat valmiina sitten jo lämmittelykierroksella ja tuttuun tapaan myöskin siinä Valentino Rossi oikealla on tarkkailemassa tämän pienimmän luokan kilpailustarttia. Tässä vielä lähtöruudukko kertaalleen. Eturivistä Julian Simon paalulla, toista kertaa ulalla ja sitten Smith, Annone ja Marquez. Ja kakkosrivistä Kadea ja Egerter, Redding ja Webb. Kolmas rivi siellä ajoi Intervetten kuljettaja Cortese ja sitten Espargaro, Olivia, Corsi. 4. rivistä Krummenacher, Pradl, Vaske ja Rabat. Seuraava rivi Babier, Terol, Zarco ja sitten Kojama. Ja siellä yhteensä sitten 35 kuljettajaa. Tosin 4 viimeistä ei mahtunut tämän 107% säännön sisään aika-ajoissa, mutta tuomaristo on tehnyt päätöksen, että kaikki ovat mukana kilpailussa. Eilenhän täällä oli aika kova tuuli rata-alueella ja se vaikutti kyllä kaikkien luokkien aika-ajoihin selvästi. Siellä viimeisenä 15-vuotias Jonas Folger ajoi vain 3 kierrosta ja hän jäi sitten 9 sekuntia kärjelle, mutta kaikki kuljettajat ovat tänään sitten kuitenkin mukana kilpailussa. Tänään siis täällä urheilukanavan puolella näemme piikkiluokan nyt saman tien ja sitten 250 kuutioista kello 15.35 alkaen ja sitten kuninkuusluokka MotoGP 4 puolella kello 14.45 lähtien, joten muutsakaan olla mukana seuraamassa Mika Kallion menestystä myöskin sitten varttia vaille 3/4 puolella. Lämpötila on 23 astetta, eli se on selvästi jälleen lämpenemään päin, kun päästään paikallistakin aikaa kohta näin iltapäivän puolelle. Radan pinnassa lämpötila 32 astetta. Ja tuulihan täällä mitataan, eli 25 kilometriä tunnissa on tuuli tällä hetkellä. Ja tuuli on ollut se ongelma koko viikonlopun ajan. Ja tiimit ovat joutunut poraamaan katteet täyteen reikiä, että pyörät saadaan kääntymään paremmin näihin kaarteisiin ja se tuuli ei niin paljon haittaa. Ja tänään aamulla warm-upissa nopeinta vauhtia piti Julian Simon, niin kuin hän on pitänyt oikeastaan melkein koko viikonlopun lukuun ottamatta perjantai vapaata harjoitusta, missä Bradley Smith nappasi nopeimman ajan itselleen. Nyt aamun warm-upissa Bradley Smith oli 2. Andrea Annone 3. Nicolas Terol nosti hyvin vauhtiaan, oli 4. Ja ajo Intervetten tiimin Sandro Cortese oli 5. nopein. Ja toinen ajo Intervetten tiimin kuljettajista Egerter oli 13. Erot kärkeen Cortesella 1,1 sekuntia ja Egerterillä 1,7 sekuntia. Huomioitavaa tämän aamun warm-upissa oli se, että 3 kärkikuljettajaa Simon, Smith ja Annone mahtuvat 30 sisään ja sitten 4. nopein kuljettaja Terol jäi jo 1,1 sekuntia, eli kärkikolmikko oli kyllä aivan omilla sekuntiluvuillaan. Todella suuret erot tänä aamuna, joten katsotaan nyt sitten pitääkö nämä voimasuhteet paikkaansa myöskin sitten itse kilpailussa. Julian Simon lähtee toista kertaa urallaan paalupaikalta piikkiluokan kisaan ja katsotaan sitten saadaanko tässäkin luokassa espanjalaismenestystä.
pitkästä aikaahan nyt on nähty tänä viikonloppuna se, että kaikissa 3 luokassa nähtiin paalupaikalla espanjalaiskuljettaja. Näin kaikki on valmista sitten piikkiluokan kauden 3. osakilpailuun. 23 kierrosta on edessä. Ja nyt oikeastaan vasta sitten kausi alkaa, kun